Aarne Juutilainen syntyi vuonna 1904 Sortavalassa, Karjalassa. Juutilainen ei vielä nuoruudessaan kantanut lisänimeä Marokon kauhu, mutta sota veti miestä jo nuorena puoleensa. Sisällissodan aikana vuonna 1918 Juutilainen olisi halunnut mukaan sotaan valkoisiin joukkoihin, mutta oli kuitenkin liian nuori taisteluihin. Sen sijaan monien muiden teini-ikäisten poikien tavoin hän osallistui esimerkiksi konekiväärien vöiden täyttämiseen paikallisella seurahuoneella. Myös vuonna 1919 Juutilainen oli saanut osallistua heimosotiin, mutta nuoren iän vuoksi tämä sotaretki jäi kokematta. Päästyään armeijaan Juutilainen kävi reserviupseerikoulun ja pääsi kadettikouluun. Juutilaisen pyrkimys päästä upseeriksi näytti lupaavalta. Ilmeisesti juhlinta ja liiallinen alkoholin käyttö johti kuitenkin vuoden määräaikaisen erottamiseen kadettikoulusta. Tuon vuoden aikana Juutilainen palveli armeijassa vänrikkinä. Palvelus ei kuitenkaan sujunut nuhteetta ja paluu kadettikouluun estyi tämän vuoksi. Upseerin tie näytti katkenneen eikä Juutilainen tyytynyt palvelemaan vänrikkinä. Tämän vuoksi hän pyysi itse eroa armeijasta ja astui siviiliin vuonna 1928. Juutilaisella oli vakaa aikomus päästä upseeriksi ja armeija oli hänelle ainut tuleva urapolku. Koska tie oli katkennut kadettikoulussa, oli armeijauraa jatkettava muualla. Ranskan muukalaislegioonassa eivät vanhat erehdykset Suomen armeijan ajoilta painaneet. Juutilainen päättikin liittyä muukalaislegioonaan ja palvella siellä 5 vuotta ja tämän jälkeen palata Suomen armeijaan sodan ammattilaisena. Kesällä 1930 Juutilainen matkusti Pariisiin, jossa hän värväytyi Ranskan muukalaislegioonaan. Legioonan sääntöjen mukaisesti sopimus oli tehtävä 5 vuodeksi, jonka jälkeen legionalainen oli vapaa palaamaan kotimaahansa tai solmimaan uuden sopimuksen legioonan kanssa jälleen 5 vuodeksi. Juutilainen oli päättänyt jo pestausvaiheessa, että hän olisi tuon 5 vuotta legionalaisena ja palaisi sitten Suomeen ja liittyisi Suomen armeijaan. 1930-luvun muukalaislegioona oli kova paikka niin fyysisesti kuin henkisesti. Kuri oli kovaa, eikä fyysistäkään kuritusta kaihdettu. Niskuroinnista saattoi joutua tyrmään tai joutua piestyksi sonnin sukuelimestä tehdystä piiskasta, joka oli teräksellä vahvistettu. Nykymaailman mittapuun mukaisesti legionalaisen arki oli rankkaa simputusta. 1930-luvun alussa Ranska pyrki vahvistamaan otettaan Marokon siirtomaistaan. Paikalliset heimot Atlasvuoristossa yrittivät vastustaa Ranskan ylivaltaa ja aloittivat aseellisen vastarinnan. Tuota vastarintaa joutui myös Juutilainen tukahduttamaan legioonan mukana. Vaikka muukalaislegioonalle oli teknologisesti ja miesmäärällisesti ylivoimainen, antoivat marokkolaiset kovan vastarinnan. Muukalaislegioona vältti liikkumasta öisin, sillä marokkolaiset sissit taitoivat lähes äänettömän liikkumisen ja hyödynsivät maaston tuntemustaan. Saattoipa kokonaisia muukalaislegioonan osastoja joutua yllätytyksi ja teurastetuiksi. Varsinaisten taisteluiden ohella muukalaislegionalaiset rakensivat omat linnoituksensa ja paransivat tieyhteyksiä Atlasvuoristossa. Juutilainen selvisi Marokon komennukseltaan ja hänet oltaisiin jopa lähetetty aliupseerikouluun. Juutilainen halusi kuitenkin sotia eikä opiskella, sillä tavoitteena siinsi pääsy osaksi Suomen armeijaa. Juutilainen ei legioonassa muita kumarrellut ja ajautuipa hän tappeluihin tovereidensa kanssa lähes aina päihittäjän nyrkkitappelussa vastustajansa. Hänessä oli upseeriainesta ja olipa hän myös joukko-osastonsa parhaimpia ampujia. Palvelus Ranskan muukalaislegioonassa oli kova koulu. Juutilainen oli saanut runsaasti taistelukokemusta ja hänestä oli tullut ammattisotilas. Vuonna 1935 5 vuoden sopimus päättyi. Vaikka hänet oltaisiin haluttu jatkamaan vielä toiset 5 vuotta lisää, oli Juutilainen tehnyt päätöksensä. Hän halusi palata Suomeen ja liittyä armeijaan. Marokon kauhu pääsi kuin pääsikin liittymään armeijaan. Vuodet 1935
1937 juutilainen toimi kouluttajana Viipurin rykmentissä Vänrikin arvolla. Muut upseerit ja varusmiehetkin suhtautuivat aluksi epäillen mieheen, joka oli aikanaan potkittu pois kadettikoulusta. Juutilaisella oli kuitenkin jotain, mitä valtaosalla muita upseereista ei ollut, nimittäin kokemusta oikeasta sodankäynnistä. Marokon kauhu saikin nopeasti arvostusta muiden upseerien ja varusmiesten keskuudessa, sillä sotakokemuksen kautta hän oli erinomainen kouluttaja. Hän tuli tunnetuksi erittäin vaativana kouluttajana, mutta toisaalta hän ei turhaa simputtanut miehiä eikä kiusannut heitä kasarmilla turhanpäiväisillä tehtävillä. Marokon kauhua ei kiinnostanut jonnin joutuvat pikkuseikat kasarmeilla, vaan taisteluharjoittelulla oli ainoastaan merkitystä. Muiden sotilaiden keskuudessa juutilainen oli erikoinen poikkeus. Omaperäinen persona yhdistettynä erittäin kovaan työmoraaliin ja kokemukseen Afrikan sodissa toivat hänelle lisänimen Marokon kauhu. Juutilaisen ura armeijassa katkesi kuitenkin vuonna 1937, kun määrärahojen puutteessa upseerien määrää karsittiin. Joidenkin tietojen mukaan myös juutilaisen alkoholin käytöllä olisi ollut uran katkeamisen kanssa jotakin tekemistä. Oli lopullinen syy mikä tahansa, oli juutilaisen ura kuitenkin katkolla. Juutilainen oli pakotettu ottamaan vastaan töitä rakennustyömailta. Siviiliura ei hänelle kuitenkaan kelvannut, vaan hänen mielessään armeija oli ainut paikka hänelle. Vuonna 1939 juutilainen oli jo päättänyt palata Ranskaan ja liittyä takaisin muukalaislegioonaan. Äitinsä pyynnöstä juutilainen jäi kuitenkin vielä syksyksi 1939 Suomeen. Eipä ehtinyt juutilainen Ranskaan palaamaan, kun syksyllä 1939 hänet käskettiin ylimääräisiin kertausharjoituksiin. Luutnanttina Marokon kauhu määrättiin jalkaväkirykmentti 34. toiseen pataljoonaan 6. komppanian päälliköksi. Juutilainen miehineen kuljetettiin Suomen itäisimpään kolkkaan Suojärven pitäjään, josta kartasta katsottuna itään työntyi erikoinen Hyrsylän mutkaksi kutsuttu alue. Talvisota oli alkanut. Hyrsylän mutkan puolustaminen katsottiin toivottomaksi asiaksi, sillä Neuvostoliitto ympäröi aluetta joka suunnalta. Juutilainen joukkoineen määrättiinkin siirtymään Kollaanjoelle puolustusasemiin. Juutilainen kuitenkin viivytti oman komppaniinsa lähtöä viimeiseen saakka ja onnistui saamaan taktisia voittoja ennen perääntymistään. Mikäli päätös olisi ollut juutilaisen, hän tuskin olisi perääntynyt lainkaan. Ylempien päätöksellä hän kuitenkin vetäytyi Kollaalle. Kollaalla Marokon kauhu nousi koko kansan tuntemaksi legendaksi. Miehiään Marokon kauhu johdatti itse taisteluun pistoolit käsissään. Hän tarkasti miestensä tekemät asemat henkilökohtaisesti ja antoi tarkkoja käytännön neuvoja miehilleen. Juutilainen joukkoineen erikoistui Kollaalla ryöstöretkiin neuvostojoukkoja vastaan. Eräänkin kerran toisesta komppaniasta oli tiedusteltu, pystyisikö juutilainen luovuttamaan aseita toiseen komppaniaan. Juutilainen pyysi odottamaan asian suhteen. Tämän jälkeen juutilainen henkilökohtaisesti johti hyökkäystä neuvostojoukkoja vastaan, löi vihollisen ja kaappasi näiltä suuren määrän sotasaalista. Palattuaan asemiin juutilainen ilmoitti toiseen komppaniaan, että nyt voisi tulla aseita hakemaan. Kollaalla taisteluiden aikana häntä haastateltiin radioon ja häneltä tiedusteltiin sodan tilanteesta. Tähän Marokon kauhu oli ihmetellyt, että milloin oikea sota alkaa. Nythän oli vasta kyseessä kertausharjoitukset. Tämä tokaisu kertoo juutilaisesta melko paljon. Hän pysyi täydellisen rauhallisena kaikkein kovimmissakin paikoissa, eikä henkilökohtaisesti näyttänyt pelkäävän kuolemaa lainkaan. Komentopaikan teltassakin kerran granaatin sirpaleet viuhuivat telttakankaan läpi, mutta tähän juutilainen vain harmitteli hyvän teltan rikkoutumista, eikä itse välittänyt sirpaleista lainkaan. Juutilaisen komentamat miehet olivat kotoisin valtaosin Rautjärveltä ja Kollaalla miehiä oli myös Merikarvialta. Kuuluipa Marokon kauhun miehiin myös valkoisena kuolemana tunnettu Simo Häyhä.
Juutilainen haavoittui talvisodassa sirpaleen iskeytyessä hänen sormiinsa. Marokon kauhulle tuttuun tyyliin hän vähätteli vammaansa pitäen sitä lähinnä naarmuna. Esimiestensä vaatimuksesta hänet kuitenkin siirrettiin sortavalaan, kun vamma osoittautui luutua vakavammaksi. Lääkärit olivat ilmeisesti amputoineet etusormen, mutta juutilainen vastusti amputointia, koska tarvitsi mielestään pistoolia varten kyseisen sormen. Juutilainen sai pitää sormensa, kuitenkin osa sormista kirurgien piti muotoilla uudelleen, mutta pistoolia Marokon kauhu saisi jatkossakin käyttää. Sortavalassa toipilaana ollessaan juutilainen tapasi myös ensimmäisen kerran tulevan vaimonsa, joka työskenteli parturina, ja juutilainen asioi asiakkaana hänen parturiliikkeessään. Erään parturointikerran aikana sortavala joutui pommituksen kohteeksi talvisodan aikana. Liikkeessä olevat muut henkilöt heittäytyivät lattialle pommien pudotessa, mutta Marokon kauhu istui tuolissaan odottaen parturoinnin jatkumista. Vasta kun pommitukset lähestyivät ja vihellys alkoi kuulua, heittäytyi juutilainenkin maahan. Rintamalle juutilainen ei päässyt, sillä sormivammat eivät ehtineet parantua ennen talvisodan loppumista. Juutilainen ylennettiin kapteeniksi ja hän toimi välirauhan aikana kouluttajana Pohjois-Karjalassa, kun jo 1930-luvulla jälleen juutilaisesta muodostui pidetty kouluttaja, joka keskittyi taisteluharjoituksiin ja jätti esimerkiksi sulkeisten pitämisen muille kouluttajille. Juutilaisen kouluttavina olleet miehet ovat muistelleet juutilaisen olleen ehdottoman oikeudenmukainen ja samalla vaatineen miehiltään paljon taisteluharjoituksissa. Kesäkuussa 1941 alkoi jatkosota ja Marokon kauhu komensi komppaniapäällikkönä jalkaväkirykmentissä 9. Juutilainen ja muut upseerit komppaniassa olivat talvisodan veteraaneja, sen sijaan alipäällystö ja miehistö olivat välirauhan aikana palvelukseen kutsuttuja. Juutilainen näytti paikkansa komentajana jatkosodan hyökkäysvaiheessa ja hänen komppaniansa oli monesti hyökkäyksen kärjessä kesän 1941 aikana. Tututtuun tyyliin Marokon kauhu liikkui etulinjassa asemia tarkistaen ja pitäen huolta, että aliupseerit olivat jatkuvasti kartalla tapahtumista. Juutilaisen aliupseerina toimiminen olikin varsin vaativa tehtävä, sillä juutilainen vaati paljon aliupseereilta. Juutilaisen joukot osallistuivat sortavalan takaisin valtaukseen, vaikka eivät kärkijoukkoina kaupunkiin edenneetkään. Sortavalan valtauksen jälkeen juutilaisen matka jatkui hyökkäyksenä kohti Syväriä. Juutilainen olikin johtamassa tulitukea antavia joukkoja, kun suomalaiset ylittivät Syvärin lokakuussa 1941. Juutilainen toimi Syvärin ylityksen jälkeen komppanian komentajana raskaissa Goran taisteluissa. Taisteluissa Marokon kauhu asettui esimiehiään vastaan taktisissa kysymyksissä ja jääräpäisesti teki ratkaisuja välittämättä häntä komentaneesta majurista. Kun majuri uhkasi Marokon kauhua kenttäoikeudella, soitettiin asiasta esikuntaan kenraalille, joka asettuikin Marokon kauhun kannalle taktisissa kysymyksissä. Juutilainen välttyi siten kenttäoikeudelta. Vaikka juutilainen joukkoineen suoriutui erinomaisesti jatkosodassa, alkoi sota kuitenkin painaa juutilaista, jonka alkoholin käyttö alkoi muodostua ongelmaksi. Vuosia jatkunut sota ja henkilökohtaiseen elämään liittyvät ongelmat alkoivat rasittaa Marokon kauhua. Juutilainen joutui 7. divisioonan komendanttina ongelmiin muiden sotilaiden kanssa, ilmeisesti johtuen kasvavasta alkoholin käytöstä. Tästä johtuen hänet siirrettiinkin sotavankikomppanian päälliköksi ikään kuin rangaistukseksi. Kesällä 1944 Marokon kauhu siirrettiin vielä takaisin rintamalle, jossa hän osallistui torjuntataisteluihin Loimolassa. Suomen ja Neuvostoliiton välisen sodan päätyttyä jatkui Marokon kauhun taistelu vielä Lapissa saksalaisia vastaan. Marokon kauhun taistelut olivat vuonna 1930 alkaneet Saharan kuumuudessa ja ne päättyivät hyiseen käsivarren Lappiin 1944, jolloin Neuvostoliiton painostuksesta viimeisetkin reservistä sotaan kutsutut upseerit oli kotiutettava. Sodan jälkeen
juutilainen työskenteli varastomiehenä ja levyseppänä. Siviilivuosia varjosti sairastelu ja runsas alkoholin käyttö. Viimeiset vuodet Marokon kauhu vietti Helsingissä Kustaan kartanon vanhainkodissa, jossa hän kuoli 72-vuotiaana vuonna 1976. Juutilaisen panos erityisesti talvisodassa oli merkittävää. Monet hänen alaisensa ovat muistelleet juutilaisen nostaneen ryhmän yhteishenkeä melkoisesti ja näyttäneen esimerkkiä monelle uhmaamalla itse kuolemaa pistoolit käsissään hyökkäämällä vihollisen asemiin. Monien muiden sotilaiden tavoin sodan jälkeen suomettuneessa Suomessa Marokon kauhu ei saanut tunnustusta toiminnastaan sodassa, vaikka hänen toimintansa Kollaan ja Goran taisteluissa ansaitsevatkin ehdottomasti tunnustusta. Näin lopuksi on myös todettava, etteivät kaikki juutilaisen toimet sotilaana olleet kunniallisia, kuten juopottelu tai kahakat muiden sotilaiden kanssa. Vaikka juutilaista on muistettu hänen urhoollisuudestaan Kollaalla, on häntä myös kritisoitu tarpeettomista riskeistä ja turhista kuolemista, joita riskinotto aiheutti.